2008 Brothers. Nimihän tulee siitä, kun tässä nyt on 3 vuotta tätä veljettä harjoitettu ja rakennettu tätä niin sanottua veljeyden käsitettä tässä näiden poikien kanssa. No toi Sauli tuli vähän myöhemmin, mutta se on tommosena kiekkotohtorina ihan hyvin päässyt tähän juttuun mukaan. Että sitä on ihan tommosilla saunailloilla ja tommosilla taitojäillä ja semmosella pienellä nestetankkauksella yleensä harjoitettu tätä veljeyttä. Siihen kuuluu semmonen pieni veljellinen paini ja naljailu välillä, mutta oikeesti se on ihan semmoista rakkautta, että kaikki rakastetaan toisiamme näin niinku mitä nyt miehet voi toisiaan rakastaa, et ei millään homolla tavalla. Kiekkotohtori on meille painottanut koko tämän harjoituskauden, että pääteesi kaksinkamppailun halukkuus tuo meille sitä kultaa mammona. Se vaatii kovaa työtä sen kentällä ja myöskin täällä harjoituskentällä. Sillä me lähdetään naulaamaan tavoitteet ehdottomasti suoraan kultaan. Ja se on se haaste, jonka 2008 Brothers haluaa esittää kaikille muille hallintolaskujoukkoille. Se ihan käytännössä tarkoittaa sitä, että aina kun on paikka, niin haetaan se kaksinkamppailu. Ei periaatteessa käytetä sitä turhaan sitä tyhjää tilaa, vaan että haetaan niitä kontakteja. Sama juttu niinku, että varsin kiekollisena myös niin haetaan niitä kaksinkamppailuja. Tullaan lähinnä vastaan ja heitetään vähän kynää tuolta jalkakynää ja virkkuun koukkua. On semmoista pientä testopolan tankkausta otettu, että tulisi tätä massaa lisää, että sieltä vähenisi se tila siellä kentällä. Se on meidän vahvuus, massa. Kyllä. Tämän massan kun laittaa liikkeelle, niin se ihan justiin pysähtyy. Joo. Meillä oli 2 teesiä oikeastaan, että puolustuspelissä miesvartiointi ja sitten kun lähdetään hyökkäämään, niin yritän mahdollisimman nopeasti päästä irti siitä omasta vartijasta, päätystakista. Eikö se just vähän kamppaile sitä meidän teesiä sitä kaksinkamppailuja? Joo, ensin pitää päästä irti ja sitten tullaan vauhti ja haetaan se vauhti sieltä. Haluaisin vaan vielä terottaa sitä, että maali edustalla on ainoastaan makuupaikka.